Pastori Kai Sadinmaa, pian järjestetään ekomessu yhdessä Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen kanssa ja tuolla messussa julistetaan 10 luontokäskyä. Mikä on ensimmäinen käsky? Älä jumaloi jatkuvaa kasvua. Onko se mielestäsi hyvä käsky? No oikeastaan se on mun mielestä paras näistä 10 käskystä. Ihan selkeästi nyt kun näitä mietin, niin se on jotenkin kokoava näistä kaikista oikeasti. Että siitä nyt voidaan johtaa nämä muut sitten. Mutta se on minusta semmoinen oikeasti erittäin keskeinen, mikä liittyy hyvin moneen asiaan. Ja tämä älä jumaloi jatkuvaa kasvua on myös sinulle henkilökohtaisesti siis kaikkein näistä tärkein käsky. On. Kyllä tämä on ihan ehdottomasti. Että, no tämähän on se mantra, mitä nyt kuitenkin tavallaan hoetaan koko ajan. Ja se luovuttamattomia asia tässä nykyyhteiskunnassa, nykymaailmassa, jonka nimen vannotaan, niin totta kai niin sen kyseenalaistaminen, niin se on myös kristityn tehtävä mun mielestä tässä ajasta. Ja tietenkin etsiä jotain vaihtoehtoa sille. Kai Sadinmaa, miten toteutat henkilökohtaisessa elämässäsi tätä ensimmäistä käskyä? Ainakin ajattelun tasolla ja puheiden tasolla, mikä niin tavallaan myös velvoittaa myös itseään niin tavallaan semmoisen jonkunlaisen muutokseen, niin ainakin myös sillä tasolla sitten. Ketä on ajateltu tässä, kun nämä käskyt on tehty? Kenelle nämä olisi tarkoitettu ja on tarkoitettu? No onhan nämä varmaan siis ihan jokaiselle kansalaiselle on tarkoitettu. Mutta mä ajattelin heti kyllä poliitikkoja. Ainakin eka käskyn kohdalla heti. Että kyllä mä niin heti viestittäisin jonnekin poliitikoille sen, että jotenkin pystyttäisiin niin arvioimaan tilannetta oikeasti todella syvältä. Että ei pelkästään jollakin seuraavalla kvartaalikaudella, vaan niin vähän laajemmin. Myös jos ajattelee näitä energiaratkaisuja, mitä nyt ollaan tekemässä ydinvoiman osalta esimerkiksi, että siinä voitaisiin ajatella hieman kauemmas. Ja ylipäänsä, kyllä mä tämän osoittaisin poliitikoille, että kyllähän me näitä paasauksia tehdään, niin kuin minäkin olen kaiken maailman saarnoja vääntänyt, että missä on kuulijoina ja sitten tavalliset kansalaiset, jotka ei välttämättä kauheasti ehkä kuitenkaan sitten pysty, että on aika rajalliset mahdollisuudet tehdä mitään. Että kyllä mä nyt toivoisin, että siellä olisi niitä poliitikkoja myös kuulemassa. Niin. Kyllä mä sinne osoittaisin nyt tämän painavimman sanoman, kyllä ehdottomasti. Kiitoksia haastattelusta. Aha, ole hyvä.